Joo, suot sinä laittaa pielle sen, niin minä katon. Joo. No niin. Aha. Tässä voi vähän jakastuukin. Kiva. Suu. Elikkä tää on Petrosuon yksi lähe vielä. Onko hyvä? Oliko hyvä? Joo. Pikkusen ehkä metallia, mutta muuten ei mitään semmoista muvan makkua tai muuta. Joo. Joo. Niinku rautamaku. Varmaan tuosta maasta aina pikkusen rauttoa siihen tullaan vetteen, mutta on kyllä. Hieno tätä on vielä.